Pääministeri Juha Sipilä tapasi viikonloppuna paavin muiden EU-johtajien kanssa. Tai, kuten Ilta-Sanomat sen otsikoi, paavi tapasi Juha Sipilän. Koska paavihan varmaan oli sillä, että okei, mä olen Jumalasta seuraava, mutta toi on Kekkosesta seuraava. Kyllä. Anteeksi, nyt tulee johtoportaalta viesti, että voisiko tuolle kuvalle tehdä jotain, ettei pääministeristä värittyisi jotenkin väärä kuva, että... Noin, noin, hyvä. Nyt ei tule enää yöllä sähköpostia. Mutta Sipilähän ei ollut Roomassa pelkästään paavia tapaamassa, vaan viettämässä EU:n merkkipäivää. EU-johtajat juhlistivat Roomassa unionin 60-vuotista taivalta. Roomassa EU:ta kiittelivät 27 jäsenmaan johtajat, jotka allekirjoittivat julistuksen unionin tulevaisuudesta. Kolme liuskaa hyvin huolella viilattua EU-tekstiä. Se on aika puisevaa, vaikka se on ehkä suunnattu myös kansalaisille. En nyt ehkä suosittele ihan jokaista sitä lukemaan. No hyvä, hyvä, että sanoit, koska kaikki oli just varmaan menossa lukemaan sen. Mutta me itse asiassa luettiin se ja siellä oli kyllä aikamoista sanahelinää, kuten esimerkiksi yhtenäinen Eurooppa alkoi harvojen unelmana, josta tuli monien toivo. Ja yhtenäisyys on sekä välttämättömyys että vapaa valintamme. Eli yhtenäisyys on EU:ssa vähän niin kuin Ikean reissu parisuhteessa. Välttämättömyys, mutta ihan sun vapaa valinta kyllä. Mut itse asiassa EU:ta verrattiin tällä viikolla parisuhteeseen, kun Hesari muotoili pääkirjoituksessaan, että tämän julistuksen myötä Euroopan unionin johtajat ovat uudistaneet vihkivalansa. Siinä kyllä Tanner tömisee, kun 27 EU-johtaja viettää toista hääyötään. Mutta oikeesti mulle tosta Rooman julistuksesta tuli vähän sellainen fiilis, että jes, tämän viikonlopun jälkeen EUlla on edessä ihana yhteinen tulevaisuus ja kaikki on nyt hyvin ja kaikki. Britannia on virallisesti ilmoittanut eroavansa Euroopan unionista. Britannian pääministeri Theresa May antoi ilmoituksen EU-erosta maan parlamentille ja Brysseliin. Ai niin, perkele Brexit. Siis britithän äänesti EU-erosta jo kesäkuussa, mutta ne sai erokirjeen jätettyä vasta eilen, eli 9 kuukautta myöhemmin. Eli Brexit muistuttaa vähän niin kuin lasten tekoa. Alulle saattaminen on ihan hauskaa, mutta 9 kuukauden kuluttaa ihan hirveä huuto ja paskarumpa. Mutta Brexithän on oikeasti iso uhka EUlle, koska EU koetaan ongelmalliseksi muuallakin kuin Britanniassa. Esimerkiksi EU-maiden kansalaisista ainoastaan 37% kokee, että heidän äänellään on merkitystä EU:ssa. Siis 37%. Harmi, että Stubb ei ole enää meppinä, koska Aleksin matikallahan toi pyöristys suoraan 100. mutta Britannia, se on siis lähdössä ja muuallakin EU koetaan tosi etäiseksi. Ja näihin haasteisiin joutuu nyt vastaamaan muun muassa tämä mies tässä, Euroopan komission puheenjohtaja Jean-Claude Juncker, joka on EUn keskeisin hahmo, mutta silti niin etäinen, että hyvin monilta meni ohi, että toi tossa ei edes ole Jean-Claude Juncker, vaan Euroopan neuvoston puheenjohtaja Donald Tusk. Paitsi, että toi ei ole Tusk, vaan oikeasti toi on Antonio Tajani, Euroopan parlamentin puhemies. Tämä tässä on Euroopan neuvoston puheenjohtaja Donald Tusk, tämä on Euroopan komission puheenjohtaja Jean-Claude Juncker ja tämä on puolestaan Jean-Claude Van Damme, joka ei liity tähän mitenkään, mutta pointti on siis se, että EU on niin etäinen, että moni meistä ei tiedä, keitä noi kolme kaveria on ja miten ne on sinne valittu ja voiko niitä sieltä äänestää edes pois. Vastaus on, että ei voi. Mutta nyt kun EUlla on kriisi päällä, niin Junckerilla olisi paikka näyttää, että EU on se kuunteleva puoliso, joka pyrkii pitämään toiset mukana korostamalla tämän liiton hyviä puolia. Mutta arvatkaa, mikä Junckerin viesti oli. Kukaan ei enää uskalla erota EUsta, kun he näkevät, miten Britannia rangaistaan. Mutta ton lisäksi Juncker totesi myös, että Britannian lähdön jälkeen EU:hun jäävät jäsenmaat rakastuvat toisiinsa uudestaan ja uudistavat liittonsa Euroopan unionin kanssa. Eli tämä todellakin alkaa kuulostaa siltä, että EU on parisuhde. Mutta sellainen parisuhde, jossa harmaantunut mies sanoo, että sun kannattaa pysyä mun kanssa, koska kun mun ex-vaimo jätti, mut sille kävi todella huonosti. Ja nyt pakkaat kamas, me lähdetään Roomaan ja rakastut muhun uudelleen.